ja tervetuloa kanavalleni. Jos olet uusi tilaaja tai jos seuraat minua, olet jo tullut katselemaan minun videoita joka viikko. Tässä on siis tulossa nyt sitten luen teille tämän tulevan viikon energiat, eli nyt lauantaista ensi perjantaihin, koska eilen tein teille luennon ja siitä tuli liian pitkä, niin sitten mulla pätkäs toi kamera. Ja lupaan kyllä teille, että kun mulla vaan rahaa on tarpeeksi tulevaisuudessa, niin aion ostaa paremman kameran ja muuta, että pystyn tekemään sitten ihan niin kuin pitempiäkin videoita. Ja tosissaan tykkää ja jaa ja tilaa kanavani, se on kaikki ihan ilmasta, että se ei maksa mitään, se auttaa minua ja sitten pystyn paremmin tuntemaan sinun energiat näissä luennoissa. Ja tänään käytän sitten arkkienkeli tarot-kortteja. Esi-isät ja enkelit orakkelikortteja. Ja sitten viimeinen viesti tuolta Work Your Light orakkelikortteja. Ja nyt sitten tällä laulavalla kulholla puhdistan energiat. Ja jos haluat minulta luennon laivina tai siis livenä tai sitten videona yksityisen luennon, niin anteeksi, siellä on kärpänen. Niin jos haluat yksityisen luennon, niin ota minun yhteyttä sähköpostitse, koska minä en muuta kautta sitten niin kuin hyväksy minkäännäköisiä. Tietysti jos minut tunnet, niin voit ottaa yhteyttä muuten niin kuin puhelinnumeron kautta tai muuta, mutta jos et minua vielä tunne, niin ota yhteyttä sähköpostitse, mikä on siis tuo Healing Sounds Shaman kissanhäntä gmail.com. Okei. Katsotaan sitten niitä seuraavan viikon energioita. Toivottavasti teillä on kaikki hyvin siellä Suomessa. On ollut kauniit ilmat teillä siellä ja tosi lämpimät. Nauttikaa kesälomasta ja auringosta ja Suomen ihanasta luonnosta. Mitä olisi viestiä arkkienkeli? Kaikki valon. Samaa korttia tulee kuin eilenkin. Ihan siis tämä on sama kortti, mikä tuli eilen. Okei, joo. Eli siis tämä arkkienkeli Gabriel, hän on se Jumalan viestin tuoja, joka soittaa sitä trumpettia, joka lähettää viestit tai rukoukset Jumalalle. Ja tässä tarossa on Gabriel on siis niin kuin tulen ja noitten keppien
Ja sitten meillä on Arieli, arkienkeli Arieli, joka on siis, joka edustaa maata ja niitä pentakkeleja tai niitä kolikkoja. Sitten on sitten on numero 15, on Tarot, siis toi on tuosta Major Arcanasta, ja se on arkienkeli Jophieli, ja arkienkeli Jophieli en tiedä ihan paremmin, että mitä hän sitten edustaa, mutta toi numero 15 on siis toi tämä, mikä on suomeksi, devil, eli siis paholainen tai piru, mikä se nyt sit suomeksi mahtaa olla käännettynä, mutta siis sehän puhuu just niin kuin kaikenlaisista ihmissuhteista, missä on vähän niin kuin mustasukkaisuutta ja myöskin niin kuin jotain niin kuin, katsotaan mitä noin sanoo yhdessä, mutta sitten on taas Arieli on tuossa, arkienkeli Arieli, eli paljon on maa-elementti on tänään täällä esillä. Ja tosissaan sama sano kuin eilen, eli onneksi olkoon kovasta työstä. Nyt on aika mennä eteenpäin uusien projektejen ja muiden suunnitelmien mukaan. Ja jotain lahjoja ja myöskin promootiota ja ehkä myöskin stipendejä tai bonuksia on tulossa pian. Ja sitten jos aiot ottaa uuden, niin kuin jos aiot jos olet päättänyt aloittaa jonkun uuden harrastuksen tai työn tai minkä tahansa niin kuin elämässäsi, jopa suhteen, miksei ihmissuhteen tai tyttö- tai poikaystävän tai muuta, tai mennä naimisiin tai mitä tahansa, niin nyt oli sitten aika ajatella sitä niin kuin enemmän, että minkälaisen tien ottaa, mihin päin lähtisi ja miten voisi rakentaa siis tätä tulevaisuutta varten tätä sinun päätöstä. Eli nyt on erittäin hyvä aika ottaa uusia päätöksiä, tehdä uusia päätöksiä. Ja myöskin on jotain, puhutaan tuossa on toinen kortti, joka siis varmistaa tämän ensimmäisen kortin, missä sanotaan, että siellä on jotain stipendejä tulossa, niin täällä puhuu myöskin koulutuksesta, että että sulla on ehkä koulutus loppumassa, se voi olla mahdollista, ja nyt olisi sitten aika mennä töihin. Eli siis oot saanut sen stipendin, oot saanut sen diplomin, oot saanut sen, mikä sitten sertifikaatti onkaan, ja nyt sitten olisi aika mennä töihin sen kanssa sitten. Ja tosissaan tämä Piro sitten, tässä on viestinä, että kaikki asiat, mitkä sinua on pitänyt niin kuin kiinni niin kuin sinun menneisyyteen ja kaikkeen, mitkä niin kuin oli aikaisemmin, niin päästä semmoisen pois. Että niin kuin, yritä niin kuin uudistaa kaikki energiat, että päästä tuollaiset just niin kuin vanhat periaatteet tai ajatukset tai kokemukset. Myöskin eiliset kortit puhuu paljon siitä, että pitäisi tehdä jotain niin kuin, spirituaalista tai hengellistä niin kuin parannustyötä niin kuin itse. Meditaatioita voi etsiä ja tehdä niitä itsekin, niitä johdatettuja meditaatioita. Ja varsinkin eilen korosti viesti sitä, että siellä on jonkinlainen hengellinen aha-momentti ollut tulossa, tai ehkä nyt on tulossa. Ja myöskin, että tuo kruunusakra, mikä siis on kaikki, mitä on niin kuin hengellisyyteen ja spirituaalisuuteen liittyvää, niin se voi olla niin kuin puhdistuksen tarpeessa. Eli sitten voit tehdä tämmöisen pienen niin kuin visualisoinnin itse kotona, vaikka vesihän on tosi puhdistava elementti, eli jos menet kylpyyn tai suihkun otat
tai sitten voit myöskin mennä uimaan niin kuin ulos lampeen tai järveen tai mereen tai missä tahansa, jos on vettä, niin menet sinne veteen ja kuvittelet, visualisoit, miten kaikki niin kuin vesi puhdistaa sinun chakrat ja vesi puhdistaa sinun auran ja sinun koko kropan ja muuten niin kuin hengellisesti myöskin. Ja voit myös visualisoida violetin värin just niin kuin tälle 7. kruunusakralle, mikä on siis just tätä niin kuin hengellisyyttä ja spirituaalisuutta, niin kuin, siis siihen kuuluva chakra. Ja tosissaan tämä sanoo, tämä paholaiskortti tai pirukortti sanoo, että nyt olisi tarvetta detoksia tehdä. Eli katsoa vaan niin kuin itsesi, elämääsi ja muutenkin niin kuin kaikkiin mahdollisiin elämäntapoihin sitten, miten voisi tehdä detoksia, miten voisi jättää niitä vanhoja ajatuksia ja muuta niin kuin pois. Ja myöskin tässä sanotaan, että turhaa stressiä tulee niin kuin huonosta itseluottamuksesta. Että tommosesta varmaan pitäisi sitten myöskin. Siis tämähän on tosi yksityiskohtainen viesti siinä mielessä, että eihän kaikki tommosesta kärsi. Mutta tosissaan tämä on just se violetti väri, mikä tulee tässä, ja se on just se kruunusakra. Niin 7. sakra siis. Ja tuollaista niin kuin tuommoista pientä puhdistusta veden kanssa voit yrittää. Eilen tuli kans viesti, että kylpyyn voit pistää merisuolaa ja sehän sit puhdistaa. Mitä minä teen itse, pistän suihkusaippuaan merisuolaa ja sitten hieron sitä joka paikkaan ja sitten vedellä puhdistan suihkun alla ja kuvittelen sitten, että vesi on kultaisen väristä tai tilanteeseen riippuvaa väriä. Mutta tuo siis auttaa niin sitten kuulet ihan heti, että tunnet kyllä itsesi paljon enemmän puhtaaksi kuin vaan normaalilla vedellä niin kuin itsesi olisit pessyt. Ja sitten viimeinen kortti puhuu kaikesta kaikkien toiveiden toteutumisesta, eli varsinkin just noiden kaikkien sinun niin kuin rahalliseen ja työhön ja opiskeluun liittyvää. Siitä on tulossa niin kuin, sadonkorjuaika. Se on hauska. Eilen tuli sama kortti vähän eri pakalla, mutta sama kortti, mikä puhui sadonkorjuusta just, että kova työ on, nyt antaa tulosta, nyt tulee hedelmää sitten kovasta työstä. Ja myöskin sanon varoituksena tässä, että ole oikein varovainen rahojes kanssa, että älä liikaa tuhlaa, mutta älä myöskään ole hirmu pihi. Ja toi tuli kans eilen, että täysin varmistaa kortit samaa viestiä. Katsotaan äkkiä nyt sitten viimeiseksi pienet viestit tästä. Mitä esi-isillä on sanottavaa? Aikaisemmin tuli kesä, eli menkää ulos, nauttikaa kesästä, menkää, ottakaa D-vitamiinia ja menkää sinne uimaan. Jonnekin, kun Suomessahan on niin ihana luonto ja saatte uida ihan joka paikassa melkein, niin nauttikaa sitä Suomen kesästä ja ottakaa rennosti luonnossa. Okei. Yksi vaan, kiitos. Yksi. Eli tuli toi selvännäkijä. Eli katso tosissaan pitemmälle tämän eli sekin siis taas varmistaa tuolla violetilla, että siellä on, ja tuolla clairvoyanceilla, eli kaikki mitä tulee hengellisiin asioihin ja spirituaalisiin asioihin liittyvään, niin se just puhuu siitä, että nyt olisi sitten aika katsoa syvemmälle sinun intuitiivisella
niin kuin, intuitiivisella tavalla katsoa ja tuntea niin kuin asiat. Ja varsinkin tuo itsesi niin kuin, auttaminen sen parantamisen kanssa myöskin, että itsehän tiedät paremmin, että mitä sitten tarvitset, mutta ja mistä tuo tulee. Voi myöskin olla traumoista kyse. Katsotaan, mitä viimeiseksi sanoo. Aikaisemmin tuli kortti, joka puhui just niin kuin, esi-isien traumoista, mitkä ollaan peritty aikaisemmista elämistä ja myöskin siis meidän esi-isiltä vanhempien kautta. Siis. Okay. Joo, okei. Okay. Tämä viesti sanoo, että maadoita itsesi. Get grounded. Eli siis nyt pitäisi mennä itseään maadottamaan ja parhain tapahan on mennä kävelemään paljasjaloin luontoon, että äitimaa, Pachamamahan siis meidät maadottaa ja kaikki energiat menee suoraan sinne maahan. Ja tässä puhuu empaattisista ihmisistä ja myöskin sensitiivisistä, eli erittäin herkistä ihmisistä. Eli sulla voi olla, ja sitten myöskin niin kun, luonnon kanssa on yhdistynyt erittäin niin kun on yhdessä luonnon kanssa, niin voi olla, että joku teistä, joka katsoo, niin teillä on joku niin kun selvännäkijän lahja tai muuta tällaista. Niin käyttäkää sitä hyväksenne varsinkin ja yrittäkää nähdä, että mitä pitäisi tehdä ton kruunusakran niin kun kanssa. Ja ehkä pitäisi sitten varmaan sitä puhdistaa ja sitä aukaista ja sitten tulee siitä. Sitten voitte nähdä paremmin, että mikä on tuo seuraava niin kuin suunta auttaa. Mikä on seuraava projekti tai muu elämässä. Okei. Musta tuntuu, että taisi tulla siinä kaikkein tärkeimmät. Ja hyvää viikonloppua sinne teille Suomeen. Hyvää illanjatkoa tai päivänjatkoa, milloin tahansa katsotte tätä videoa. Ja myöskin kaikille ulkosuomalaisille, missä päin tahansa oottekin maailmaa. Erittäin hyvää viikonlopun jatkoa sinne teille ja nähdään taas ensi viikolla. Ja muistakaa tilaa kanavani. Okei. Moi ja aho.